Hello! Mä kerron teille nyt mun lemppari treeni- ja kisakuulokkeista. Nää on Joy Actorin tällaiset nappikuulokkeet. Ja nää on ainoat nappikuulokkeet, jotka tähän mennessä on pysynyt mun korvissa, varsinkin urheillessa. Näissä on erinomainen äänenlaatu ja nää eristää vielä ulkoisia ääniä. Ja Joy Actor on vielä kaiken lisäksi maailman positiivisin elektroniikka-brändi.